Ensin mun pitää kertoa, mitä mun silmälle on tapahtunut. Mä en ollut tappelussa, mun vaimo ei hakkaa mua. Mä pyyhin mun lapsen takapuolta vessassa ja heti sen jälkeen hän hyppäsi näin ylös ja hänen pää osui aika kovaa mua silmään. Mutta tänään me puhutaan aavikoista ja miten eläimet selviää siellä. Aavikot on joillain tavoin kivoja paikkoja, mutta niistä puuttuu 3 asiaa. Vesi, varjo ja armo, tai niitä on hyvin vähän. Silti suht monet eläimet selviää siellä, ja monet jopa asuu niissä pysyvästi. Kun mä olin nuorempi, niin mä luulin, että aavikolla ei ole mitään elämää. Mä luulin, että siellä oli pelkkää hiekkaa, hiekkamyrskyjä ja luurankoja. Mutta mä olin väärässä. Hiekka-aavikolla elää muun muassa liskoja, kettuja, ötököitä, sammakoita ja käärmeitä. Eräs kameleonttilaji viihtyy Namibian aavikolla. Jos eläin haluaa selvitä aavikolla, niin sen pitää muuttaa ainakin sen käyttäytymistä. Esimerkiksi suurin osa aavikon eläimistä on yöeläimiä. Päivällä ne menee suojaan koloihin tai kaivautuu hiekkaan. Mun mielestä se on ihmeellistä. Eikö hiekka mene niiden silmiin tai muihin arkoihin paikkoihin? Niiden silmät on varmaan vähän erilaista ainetta kuin ihmisen kosteat silmät. Ja mun tietääkseni eläimet ei juurikaan itke. Mutta onko hiekan alla tarpeeksi happea? Niin monet aavikon eläimet on sopeutunut yöelämään ja esimerkiksi aavikkoskorpionit pystyy nappaamaan saalista täysin pimeässä. Ne aistii hiekan tärinän, joka syntyy kun muut eläimet kävelee hiekalla, ja sen avulla se tietää, missä saaliseläin kulkee. Ne eläimet, jotka joutuu kävelemään päivällä, niin ne kävelee niin, että niiden jalat ei ole yhtä aikaa kuumassa hiekassa. Se ei ehkä näytä hienolta, mutta se voi pelastaa niiden hengen. Monet eläimet saa kaiken veden, mitä ne tarvitsee sen saaliseläimistä, tai melkein kaiken. Jopa jotkut leijonat selviää aavikolla. Ne saa tarpeeksi vettä niiden saaliseläinten verestä. Yksi näiden aavikkoleijonien ongelma on se, että kun ne metsästää päivällä ja kun ne kamppailee saaliseläimen kanssa, niin niiden keho ylikuumenee nopeasti. Niinpä heidän pitää välillä hylätä saalis, jonka ne on saanut jo kynsiinsä. On olemassa jopa sammakoita, jotka selviää aavikolla. Ne ei tietenkään voi vain iloisesti pomppia mielin määrin aavikolla. Silloin kun on kuivaa, eli melkein aina, niin mitä ne tekee? Nämä sammakot kaivautuu mutaan ja ne tekee niiden kehon ympärille vedenpitävän limaisen kapselin. Kapselin sisällä niiden sydän lyö vain muutama kertaa minuutissa. Ne voi pysyä tässä kapselissa jopa muutama vuotta. Tuota temppua mä en itse osaisi. Silloin harvoin kun sataa, nämä sammakot tulee ulos, sitten ne saa taas vähän aikaa elää elämäänsä täysillä. Aavikon asukkien pitää myös muuttaa niiden kehon rakennetta. Esimerkiksi norsuille on kehittynyt valtavat korvat. Mammutit oli niiden lähisukulaisia, niiden korvat oli pieniä. Kun on kuuma, niin
kuuma veri virtaa elefantin korviin ja lämpö haihtuu niistä. Myös esim. Aavikkoketulla on suuret korvat samasta syystä. Veden vähäisyys aiheuttaa tietenkin myös haasteita eläimille. Kengururotta osaa heidän kehon sisällä muuttaa kemiallisesti hiilareita ja rasvaa vedeksi. Lisäksi sen virtsa on erittäin väkevää, 5 kertaa väkevämpää kuin ihmisen pissa. Niinpä se menettää hyvin vähän vettä vessataukojen aikana. Kameli ei osaa tuottaa itse vettä kehossaan. Se käyttää tietenkin eri strategiaa, kuten sä varmaan tiedät. Se voi juoda valtavia määriä vettä. Iso kameli voi juoda tavallisesti 130 litraa vettä kerrallaan. Jos sillä on paha nestehukka, niin se saattaa juoda jopa 200 litraa vettä. Jotenkin kameli osaa myös juoda hyvin nopeasti, litran sekunnissa. Se on varmaan hyödyllinen ominaisuus, jos sun juomapaikalla lymyilee krokotiileja. On parempi lähteä sieltä nopeasti. Kamelin matkiminen on vaarallista. Suuret määrät vettä räjäyttää meidän ihmisten pyöreät ja jäykät punasolut. Kamelien punasolut on soikean muotoisia ja joustavia. Lisäksi vesi ei mene kovin nopeasti niiden verenkiertoon. Kamelin mahassa on monia kammioita. Vesi siirtyy hyvin hitaasti niistä verenkiertoon. Mä oon muuten nähnyt kamelin vain kerran mun elämässäni eläintarhan ulkopuolella. Me oltiin mun vaimon alkuperäisessä kotimaassa Etiopiassa viime vuonna. Silloin me käytiin myös Etiopian itäosissa. Siellä on vähän kuivempaa kuin pääkaupungissa, jossa me ollaan yleensä. Toisin kuin monesti luullaan, vesi ei keräänny kamelin kyttyröihin, sen selkään. Ne on rasvavarastoja, eli ne on vähän niin kuin naisen rinnat tai miehen kaljamaha. Myös kamelin virtsa on paksua kuin siirappi. Kamelin keho puristaa ulosteista veden pois niin tehokkaasti, että beduiinit voi käyttää tuoretta kamelin kakkaa nuotion sytykkeenä. Jotkut aavikon nisäkkäät pystyy säilymään hengissä, vaikka niiden kehon lämpötila nousee reilusti yli 40 asteen. Se on aika harvinaista nisäkkäillä. Keihäsantilooppi selviää, vaikka sen kehon lämpötila nousee 45 asteeseen. Kamelit on yksi niistä harvoista eläimistä, joilla on hikirauhasia joka puolella kehoa, niin kuin ihmisillä. Mutta kameli alkaa hikoilla vasta, kun sen kehon lämpötila ylittää 41 astetta. Kuten sä varmaan tiedät, meille ihmisille yli 40 asteen kuume tai muusta syystä johtuva lämpötilan nousu voi olla hengenvaarallinen. Namibiassa on maailman vanhin aavikko. Evoluutiolla on ollut aikaa kymmeniä miljoonia vuosia kehittää erilaisia selviytymiskeinoja. Aavikko sijaitsee lähellä Atlantin valtamerta. Mereltä tulee joka aamu sumua, ja sumu on vettä. Tällä aavikolla asuu koppakuoriaisia, jotka nousee aamulla dyynin päälle. Sumun vesi tiivistyy sen kuoren päälle nystyröihin. Kun nystyröiden päällä oleva pisara on riittävän suuri, niin se vierähtää nystyröiden välisille alueille, ja näiden alueiden pinta
on vettä hylkivää ainetta. Pitkien takajalkojen avulla koppakuoriainen menee sellaiseen asentoon, että vesi valuu suoraan sen suuhun. Joillain aavikoilla on myös puita, jotka saa vetensä pääosin pohjavedestä. Niillä voi olla yli 60 metriä pitkät juuret. Nämä puut antaa varjoa joillekin eläimille. Jotkut eläimet syö näiden puiden lehtiä ja hedelmiä. Tietysti aavikoita on monenlaisia. Joillain niistä on hyvin vähän elämää, joillain on keitaita ja muita pieniä pelastusveneitä monille eläimille. Kuten mä sanoin, aamukaste antaa yllättävän paljon vettä hyönteisille ja niille eläimille, jotka syö niitä hyönteisiä. Tuuli tuo kasvinpalasia ja muuta orgaanista ainetta aavikoille. Ötökät syö myös näitä kasvinpalasia. Monien aavikon eläinten jalat on kehittynyt leveiksi, niin ne pystyy liikkumaan helpommin upottavassa hiekassa. Hiekka ei ole pelkästään eläinten vihollinen. Jos pienet eläimet huomaa aavikkokäärmeen ajoissa, monet niistä osaa kaivautua hiekkaan muutamassa sekunnissa. Toisaalta käärmekin osaa piiloutua hiekkaan niin, että vain niiden vaalea pää on näkyvissä, ja sitä on aika vaikeaa huomata, kun se on saman väristä kuin hiekka. Aavikkokäärme osaa liikkua oudosti sivuttain niin, että vain osa sen mahasta koskettaa kuumaa hiekkaa. Myös aavikoilla asuvilla ihmisillä on tiettyjä mielenkiintoisia sopeumia heidän kehossa. Mutta mä en halua tehdä tästä videosta liian pitkää, niin mä en puhu ihmisistä sen enempää tällä kertaa. Ehkä mä puhun niistä jollain toisella videolla. Kiitos kun katsoit tämän kokonaan tai kuuntelit. Nähdään taas. Moi moi!